Hyvää huomenta päivää. Mä otan täällä Juicycraftissa tämmösen pikkusen esipuheen. Mulla on Flymode täällä. Tässä Wildemi Live striimas 5000 spessunsa. 6 tuntia striimas tossa ja mä olin mukana ja me pyörittiin täällä Juicycraftilla ja vähän tsekkaillaan tätä ja mä tuun tähän laittaa matskun tähän videoon myös mukaan. Mikä me kuvattiin sieltä, mitä mä kuvasin Juicycraftilta. Tää livestreamin ajan. Ja mä toivon, että te on teille todellakin mieluista materiaalia ja te tykkäätte katsoa sitä. Se on hieman erikoista ja sekopäistä. Mä kuvasin tuossa Wildemin livestreamin aikana semmonen about 2 tuntia materiaalia, joten sitä on erittäin paljon. Ja se on valtava määrä materiaalia, mitä pitää käydä läpi. Siinä on aika paljon semmoista turhaakin kuvaa. Nyt mä katson tuon pätkän, mitä mulla on 8 minuuttia tässä tähän mukaan. Ja katson, että mitä siinä on mukaan otetaan. Ja onko siinä vähän semmoista, saattaa olla vähän maankin tuijottelua. Joten mä laitan sen tähän ensimmäisen tai jonkun verran laitan täällä Juicycraftissa kuvattua materiaalia. Ja mä laitan myös serveri IP:n kuvaksi. Niin te pääsette, tämä on ihan julkinen serveri. Että tekin pääsette tänne rakentamaan, niin tervetuloa vaan Juicycraftiin, eli sitä toivottaa hyviä matskuja Juicycraft-pätkien parissa. Mukana ovat Wildemi, Sir Jansson, Jay Kokki ja vaikka ketä muitakin tuli siellä. Juicypoika 123 oli mukana livestreamissa ja sillä oli aivan järkyttävästi porukkaa täällä serverillä. Ja no, saatte itse katsoa, minkälainen meno oli. 400 toivottaa kaikille hauskia kasteluhetkiä. Ja mun server on kohta varmaan lagine. No ei se vielä, no, TPS 19.9. No eihän se vielä mitään siinä. Ei se vielä tee mitään, mutta siis, se on jo kuitenkin se yleensä 20. FTP-serverillä TPS tipahtaa miinukselle. Jos mä haluaisin tietää, miten se olisi mahdollista. Miten se on mahdollista oikeasti? Se on tosin mä haluaisin tietää sen, että TPS on maksimihan 20, eikö vaan? Niin sit kun plussalla. Tää niinku tulee jotain ihan random. Mä oon täällä niinku korkealla vuorella nauhoitukset päällä, että tässä tulee tällainen, katsotaan saisko jonkun hienon speedrun läpi tai... Tuo pistetinko kaikki kultablokkiin sun, mut... Justi. Mitä täällä tapahtuu? Kultablokkia. Tarvii hakuun. Milti, mikä se kaivaa tuossa vuoren seinä? Joo, Juicycraftissa ollaan. Onko kenelläkään mulle kiveä? Mä toimin vaan Timppa täällä. Timppa tulee Juicycraftiin. Kuka? Timppa. Eli Devdin. Onko se... Miksi minusta tuntuu, että Villille, kun Janskille kävi jotain? Ei mitään. Mites Timppa tänne streamiin on eksynyt? No, se oli tuolla jo modit ja sitten se innostui vähän pelailemaan. Se taikasoppakin saatiin paikalle. Oho. Antakaa mulle kiviä, ihmiset. Taikkis tyttele, eikö poikule? Onhan siellä nykyään äänenmurros. Kohta, päästäänkö 70? Kyllä päästään. Te voitte katsoa sitten tästä videolta, kuinka, minkälaista tätä hahmojen liikkuminen on. Kyllä nämä liikkuu täysin smoothisti. Mä näen välillä, kun ne pysähtyy ja sitten liikkuvat ja... Kyllä mullakin menee ihan hyvin. Onkohan meidän nettimäärä? On tuossa. Kiltykö, että mä teen kaivoksella? Mie näen miekan. No, sorry, että nauhoituksen tulee. Tässä. Wow. Tässä on vähän vaikea sanoa, mutta... Siis tämä. Oikeastaan mä oon ihan tyytyväinen siihen, että mulla on yleensä ollut jotain... Niinku... Mikä toi Netherrack-torni? Tää on niinku tulee 1x1 torneja tänne niinku koko ajan vaan. Mä siivoilen vähän. Sama, että nyt tulee näitä torneja, joita mä rupean kyllä ottaa pois nyt. Joo, mä aloitin justiin samaa operaatio. Tää lähtee tää Netherraktor niin hyvin äkkiä, tää herra täällä päällä. Tää hieno, kun nää yrittää tulla, kun mä menin sanomaan nyt tässä Skype-puhelussa, että mulla on kuvaus päällä, niin kaikki kävelee nokaite. Joo, ja nyt tää juttu on kyllä tässä, että tänne ei myöskään tehdä... Herran nimeltään... Aali, voisi lopettaa tän tornin teon, okei. Tänne jostakin ilmestyy tällaista materiaaliakin, mitä täällä ei tällä alueella kyllä pitäisi olla. Mä häiritsee vaan nää kultablokkien määrät täällä ja... Mitä täällä oikein tapahtuu? No kultablokki, kun sulla kultaa on rahaa, niin sitä löytää tosi helposti. No niin. Ja saa niinku niin keveesti sitä kultaa täällä servulla. Kiitos sille, vaan täällä olisi admin shoppia.
Ui, mä sain timanttimiekka. Kiitos siitäkin. Okei, okay, nyt mun kiviä tarvitsee. Musta näyttää, että ollaan ihan kaivosta tehossa tekemässä. Kyllä. Kaivos mä on hyvä. Mä täällä kierrellä ja saan jonkinlaista, mitä täällä mä tapahtuu. Katsotaan tuossa frapsi päälle ja kuvataan, koska tässä voi tulla jotain hauskaa vielä. Jollain on nälkä. Mä kuinka pitkä aikaan DX-storia tässä päällä. Mä laitan frapsi. Ai jaa, se ei tunnista mun Minecraft. No tunnisti. No, mäkin muistin tämän. Ja mä löytäisin viiteen, minne mä voisin antaa sulle ruokaa, mutta... Ei, mulla on kyllä ruokaa, mutta jollain muilla ei. Voiko sä nyt tehdä jonkun haku, arkku, missä on pihvejä ihmisille tai jotain ruokaa tai jotain? Mitä? Arkku ihmisille, missä on jotain pihvejä tai ruokaa. Se kylti tähän. Joo. Free food. Se on saman tien joku käyttää inventaariota. Kiitos. Mä haluan tietää, miksi mulla on myseliumia inventorissa. Mihin se meni? Se on hyvä kysymys kyllä. Mulla on kyllä mielenkiintoinen taavo. Timanttipikki, niin mä jaan täällä nää, mitä mä en tarvi, niin pois. Talon pitää olla isompi, semmonen oikein kunnon hieno juttu. Olisiko se ollut? Vaan niinku näin. Au. No niin, hieno. Tää on hieno, kun täällä ohjeistettiin tästä kultaisesta lapion olemassaolosta. Mä yritin ruveta sillä kaivaan, kun se on nopeampi kuin kivilapi. Apua. Mä oon kolossa. Se on tota vähän niinku suojauslaitos, et en suosittele. Voi! Aika slaimit, tää on muuten poistamaan. Tää on, ei sitten näköjään, mä vaan näköjään pysyn paikallani ja kuvan, kun mä en pysty tästä kaivamaan. Koko ajan joku änkää niinku eteen, että... No ei se mitään, mä en saanut sitä vitsin ruokasydemiä viritettyä, vaikka mitä tein. Mä en muista enää, että se menee. Jaloukko kaata yrittää selvästi murhata mua ja... Oi ei. Ihmiset, koittakas nyt niinku... Pitää tää alue suhkot siistinä, ettei näitä torneja tosiaan kai. Tää taloidea ei ehkä toimi. En mä tiedä. Joo, ei. 74. 74, jäi. Tuo tuli vähän sellainen, että... Tää nousi. No sanotaan, että mä oletin 40 pelaajaa. Kohta tuplasti. Niin, mä rupeen yllättämään vähän tässä. Viltem, sä voit pelata sitä useamminkin. En mä tiedä, mäkin voisin jonkunlaista. Jos... Spawner rakentaa, niin aina silloin live-striimata, jos Spawner rakentaa. Joo, se voit kyllä, tää on ihan perus Spawner. PvP:llä, niin PvP:ssä niillä on neljällä joku aika täydellinen suunnitelma, mitä ne niinku se tekevät. No nyt mulla on jo timantti kengi, mulla on tästä timantti armorisetti tästä niinku tullut pikkuhiljaa. Nää on mukavia pelaajia, nää tukee kaikkia. Mä heitän ruokaa nyt ympäristöön. Mä varmaan tuun vaan heittää nää kaikki, mitä mä alkuun saanut, niin jopa nuo mitä peli antoi, niin roskaa. Tuota laavaa jossain välissä, jos mä rupeen pelaamaan. Oikeesti kavereillekin tästä tätä ruokaa. Aha. Kuka on Janski? Janski on Sir Jansson. Joo. Mä en aina ihan kaikkea voi tietää. Janski on Janski. Nameless chatissäkin tapahtuu. Multitaskingia. Siellä on elämä. Kesken nekin tänne. Mikä on ton servo IP, missä pelaatte? Mikä se olikaan? mc.juissi.net. I'm too fast. mc.juissi.net. Mikkoffi kyseli. Uh-huh. Joku pyysi koordinaatteja tuossa. Lisää YouTubea vaan tulee paikalle. Täältä saa kuvata. Täältä saa muuten... Siinä vaiheessa kun tekee esittelyvideo, joka saa 1000 katsontakertaa, niin sit saa ilmaisen vipi. 1000 katsontakertaa? Ei kun ei nykyisin, se on kyllä enemmän, koska se muutin ne vipit ikuisiksi. Niin se olikin. Se oli 8000. Jos mä teen Minecraftia, niin mä saan aika lailla saman tien sen 1000. Niin, 8000. 8000. Sovit. Nyt menee jo liikaa. Se on kuitenkin se on se 15 euron vippi. Niin, no joo. On se mun mielestä ihan hyvin. Riittävä. Jussi, rupeeks sä TP-mään ihmisiä? Siellä on joitain, jotka haluaa tänne. Joo. Tehän saman tien silleen set warp. Joo, mä teen muuten hyvä idea. Tähän näin. Nyt on jo. Täällä on joku hienon näköiset kärrä palannut silta. Mitä tälle sillä on tapahtunut? Nyt vaan warp wildy löytyy tänne. Onko täällä jonkun rakentamaan silta vai onko tää kesken mikä täällä on? Mikkoffi vois aksettaa. TP-assepti. Noin. Mikkoffi. Herra tätä varppia laittaa on tullut herbalistista. Hei, täällä on zombi! Hui! Ai, noin. Mä oon jostakin saanut timanttimiekankin. Mullakin on semmonen. Tää on melkein, tää on ehkä 2 hittiä, tää on mennyt. Oi.
And it's gone. Tänne on tulossa pelto. Tämä on ihana tunne, kun mä voin kuvata ja mun FPS pysyy koko ajan yli 30. Mä mun kyllä mietin, minkä takia mulla on muuten FPS. Äkä hillu. Mikäköhän mulla on? Mä tain tietää TX-Storista tätä asetukset. Miten ihmiset saa sitä ruokaa? No mä viskoin sitä tuohon aika paljon. Sitten se vähän niinku ei toiminut. Mä yritin laittaa admin shoppiinkin, mutta kun sekä ei toiminut. Mä en muista enää, miten se tehtiin, että mä oon pulassa sen takia. Soi ihmisiä armoreita. Lukitut 30. Mä rupesin miettimään, minkä takia mun FPS meni yli 30. Niin lukita no... Noin. Katsotaan. Se on näin. Mä täällä on niinkin miekkatana... No, totta, enpä sanokaan. Mitä ruokaa Jussi olisi valmiina tarjoamaan pelaajille ilmaiseksi? Hei, se muuten voisi toimia. Siemeniä. Joo, tää toimii. Nyt täällä on ruokakyltti, ottakaa siitä. Missä mä en ensin mennä free-kyltin laittaa. Mie laitoin jo. Okei, hyvä. Free. Okei. Ja ruokaa niin törkeästi. Täältä saatte ruokaa, ihmiset. Ruokaa. Mä oon aika varma, että mut tapetaan nyt tällä välin. Missä se mä nostan itteni tänne ylös ja koitan kuvata. Hän viskä se kyltti tosta just. Hävis. Sun pitää suojata kaikki. Ei on kaikki. Siinä vielä. Come on! Siinä on. Mulla on kyllä semmonen tunne, että mä en voi tässä nyt jättää tätä kuvaamaan ja kävästä ite nikotiinikäärölönä. Käy vaan, miekin kuvaan tässä koko ajan. Mä luultavasti laitan tän aika lailla editoimattomaan ainakin tonne YouTube. No mun pakko hias. Mä vaan haluan kato nähdä tuota tapahtumia, että sitten on hyvä kertoa. No, jos teitä ei siis haittaa, että teidän ääni menee YouTubeen. Ei kai mua haittaa mikään. On kolossa. Tästä talosta on tulossa kyllä tosi mielenkiintoinen. No niin joo, siinä on niinku koplee dirttiä puuta. Joo. Ja tää lattia on hyvin erikoinen. Ja tätä maini rupeaa olemaan kans aika jännä. Mitä jännä? Voitimppa. Ei nyt ihan, 73 hei. Ei vielä ihan pororo. Pöö. 73, kun mä oon laittanut 200 paikkaa. Saisiko litteän lattian tähän ja seinätkin olisi kivoja? Niin litteän lattia voisi olla aika paljon parempi kuin tämä. Mm. Ruokaa saa täältä kyltistä, joka on kadonnut johonkin. Ei on se täällä. Täällä näin, missä kaikki muutkin on, niin. Paljon täällä on muuten slow, hei. Mä laitan toi 30. Joku on vissiin laittanut 120 sekä slow-mone tonne. Warp Will Demo. Joku laittoi 10 sekä. Että miten pääsee tänne. Mä taisin kustaa se. Älä kuse. Jansson. Janski. No kun tapahtuu onnettomuus, mä luulen, että se on niinku henkilökohtainen. Will Demo, tuu tänne, minne mun pitää mennä. Mikä on henkilökohtainen? Siis toi slow mode. Tonne. Sä et pystynyt oikeesti kuseen sit sillä. Moi. Joo, pystyy. Kyllä multa onnistuu kaikki. Petrokia. Ruokaa saa tuolta kyltistä. Katsokaa set, petrok. Nyt se varppi on turvallinen. Oi, mä saan kukkasia. Ei, troller helvettiin siitä. Kiitos. Kiitos. Saatte omppuja vaihtokaupaksi. Noin. Okei. Nyt tulee hieno kaivos. Mä teen hienompaa timppa kaivosta, kun roller osaisi ikinä tehdä. Niin, timppa, raatamaa. Tällä sä et voi määräillä mua. Lälälää. Kato sinun adminin pois ja anna se timpalle. No. 50 minuuttia. I'm back. No mut hei, temoneemän. 3 päivää 17 tuntia. Ja tää kyltti toimii. Joo, mä arvasin, oikein, että se mun dörttitorni, mistä mä yritin kuvata, niin purettiin mun kaivoksen. Pois. On. Mä tein dörttitorni, mistä mä yritin kuvata, niin se oli mun alta purattu pois. Jussi, voiko sä laittaa toisen ruokakyltin vielä, koska tossa on vähän ryysistä. Voi niin. Ei, osaatteko työ nyt te... Ne niinku hamstraa sitä avustus. Ruokaa niinku... Ne yrittää toki rakentaa tuohon jonkunlaista taloa, mutta... Kyllä tästä vielä talo tulee. Mä en vielä näe yhtään tätä furnaseakaan tehtynä. Täällä on siis tuolla kaivoksen luo. Sivuseikka. Tää lähtee käymään kierros ja kahtelee. Tää muuta katsoa välillä. Tätkin talossa on hyvä ollut ovikin tietysti. Oi kiitos se... kukasta. Se on aika onkitalo. No siinä on toinen ruokachesti. Chesti ku...
Kyltti. Ai niin joo, täällä on valtava. Tähän tulee ovi. Mä oon niin tottunut, että mulla on Weatherfallin putsit, niin meinasin hypätä alas. Kuka on X joku Ei jätkät, ette raiskaa tätä mun kaivosta. Murro. Ai sinäkö sä siellä kaivat? Free beef. Janskin kaivos. Hieno kaivos sulla muuten. Ihan hyvällä mallilla. Servo Juicy Craft. Hmm. Tänne pikkasen innostu porukka tulemaan. Hei, täällä on zombie spawnerikin. Ja mulla päätti jumittaa Minecraftia sillä, että meikä vaan juoksee eteenpäin. Ai, täältä on niinkään spawneri tuhottu jo. Mä olisin voinut äkkiä kyhätä XP-farmin siihen. Täällä ei enää spawneria. Täällä on ilmanen ruoka. Täältä saa ruokaa. Siikkiä löytyy. Meikä näki siellä, että jes, siellä on spawneri. Mäpä rupean kyhäämään äkkiä pika XP-farmin. Sitten siellä, no se hävis. Vähän se olikin jo puuttunut sitten. Ei tää täällä toimi. On kyltin ympärille kaivettu hirveet montut. Niin hei, kuka tämänkin tekee? Urho. COI. Mä tuun rankaisemaan sinua kohta. Mä jostakin sanon yhden timantinkin. Miten tän jutun on tarkoitus toimia? Oho, joku heski tuli minun sisääni. Miten tota pihviä saa tuosta? Siis klikkaat sitä kylttiä, niin siihen pitäisi avata sellainen niinku chestin tapainen hommeli. Niin pitäis, mutta jopa. Siis lokkit magical spelli. Samaa sanoo. Tuki tuli, alias Röpönä ilmeisesti paikalle. Eli pelaaja 616. Koska... Oi murmelit, kun työ tätä mun kanssa. Juissi, sun kyltti se ei toimi. Tällainen pelaajamäärä populla ei oo kiva. Arvaa, miksi mä... Miten se kyltti ei toimi? Tässä aikasoppake, ei se toimi, mäkään en saanut sitä mitään.